No niin, moro kaikille! Mä oon tosiaan Epituuri. Nyt kuvataan jälleen uutta videoa. Ja joo, nyt varmasti huomaatte, että mä oon eri paikassa. Tässä nyt näkyy punaisella taustalla. Ja joo, mä voisin olla kotonakin, missä on punaisella taustalla, mutta kun tää on puuta, niin meidän pihassa ei ainakaan oo siellä kerrostalossa, eikä myöskään omakotitalon pihassa. Ei oo mitään punaista puurakennusta, joten mä oon mökillä. Ja mä ajattelin kuvata teille tältä mökillä tämmösen pienen esittelyvideon. Ja tästä saattaa tulla kaksosainenkin, koska mä eilen kuvasin varmaan 20 minuuttia tätä videoa. Ja se oli liian pitkä, sitä ei voinut editoida. Ja mä varmaan tein kaksi osaa, ne tein liian pitkä. Kun mä seisun täällä meidän mökin päässä. Tässä näin. Tuo ikkuna tuo ylhäällä. Mutta joo. Tosiaan tässä ekassa osassa mä varmaan näytän teille vähän tätä pihaa ja silleen. Mutta ei se enempää. Totuus tykkäätte ja nautit tästä videosta. Ja joo, kun puolesta nähdään ensimmäisen esittelyn parissa sinne sun moro. No niin, eli ensin tässä nyt mitä voi näyttää on tää meidän mökin tää perunamaa tästä. Eli sinne on nyt tän joka kesän ensimmäistä peruntihtytettyä, se on tossa. Mä voin sitten näyttää tän koko puutarhan teille tästä. Heti tässä vieressä on kaivo, mistä tulee kaikki nää juomavesi, koska täällä ei siis oo mitään vesijohtoja tai hanaa, niin juomavesi otetaan siis tosta. Ja tässä on siis sitten kaikkea puskaa ja muuta semmoista. Joo, tommosta mummu kiitteli, kun mä leikkasin ruohon tässä äsken. Tää on aika lyhyttä. Ja tommosta kasvia on tuolla, jatkuu vielä. Tuossa vähän ruohosipulia ja sen sellaista. Ja sitten nämä meidän marjapensaat. Eli tässä on karviaispensas, niin tulee karviaisia. Ne on semmosia aika isoja marjoja. No varmaan tiedätte. Sitten meidän isoin viinimarjapensas, niin tulee punaisia viinimarjoja. Ja sitten täällä viinimarjapensaan takana on raparperia. Tästä tehdään yleensä raparperipiirakkaa ja se on vielä tosi hyvää. Ja sitten tässä on... tää on kai... Joo. Onks se nyt punaviini? Marjapensas on tässä, aika pieni. Sitten tässä on yksi. Myös punaviinimarjapensas. Ja täällä on sitten valkoviinimarjapensas, joka tekee valkoisia viinimarjoja. Ja tossa on vielä yksi punaviinimarjapensas. Ja noin neljä, mitä tässä on rivissä, niin ne on sitten musta viinimarjoja. Ja täällä takana on vielä, tossa on tosiaan meidän vadelmapensas. Sitten tässä on tämmönen aika iso tyhjä tila. Mä ajattelin joskus suojattaa ne maalit ja pelata tässä vaikka futissa, koska on tosiaan aika iso tila. Ja sä vois pelailla no tämmönen iso nurmikko tila. Ja sitten tossa on tommosia kukkia. Siinä on vähän vuorenkilpiä ja sen semmoista. Tosta voitte kattoo äkki, että mitä kaikkea tässä on. Toinen tossa nyt näkyy vähän mökkiäkin ulkoa päin. Ja tossa sitten vielä muutama kasvi. Sitten seuraavaksi olisi tosiaan tää meidän grilli. Katos, tai siis ei tää oo katos, mutta kuitenkin. Eli tässä on hiilikirilli, mitä nyt niinkään ei käytetä, mutta se on kuitenkin siinä. Sitten meidän penkit ja pöytä siinä. Sitten aurinkovarjo ja sitten vielä meidän ihan kaasukrilli, mitä me käytetään nyt normaalisti. Se on siinä ja sitten vielä yksi keinu. Tosiaan, tässä on nyt niin tää niin sanottu puutarha. Seuraavaksi me voitaisiin siirtyä katsomaan liiteriä saunaan, mutta nähdään aloin. No niin, tosiaan ollaan päässyt tänne liiterin sisälle. Ja tässä rakennuksessa tosiaan on siis liiteri ja sauna samassa. Ja joo, varsin moni huomasi, että mulla on uusi hattu. Ja siis tää on, mä sanoin, että ostin sieltä Roodokselta silloin. Buket hattuja. On alkoittukin käyttää tämän, mutta tosiaan. Soitetaan vähän mitä täällä on. Eli... Tossa on vähän halkoja. Millä sitten lämmitetään, koska täällä ei ole siis mitään sähkölämmitystä, vaan puulämmitys. Tässä on hakkauspaikka. Ja tuosta voitte katsoa, että mitä kaikkea siellä on pöydällä. On työkaluja. Täällä on vähän erilaisia bensoja, öljyä, sen sellaista. Tässä hylly. Sitten tuolla ylhäällä, jos jotenkin tuolle näette, niin se on mulle ihan mysteeri, että mitä siellä on. Haluaisin katsoa, että tässä menee siis tikkaat sinne. Mä haluaisin kyllä käydä siellä. Mä oon joskus mennyt ihan tonne ylimmälle. Tässä ylemmässä mä vittin mennä, jos tuolla vaikka... Mä en tiedä, miten
reikku tuolta ylhäältä toi on. Ja mä en siinä ylemmästä saa oikein vittin mennä. Joo, se on sitten ruohonleikkuri. Mä leikkasin koko eilisen illan ja nyt on aamullakin leikannut. Joo, tosiaan. Tämmönen liiteri. Mutta tosiaan, liiteri ja seuraavana voitais jatkaa saunaan suoraan, eli saunasta mennään. Ja siis saunaan mennään tästä ovesta. Tosiaan, ensin tulee tämmönen saunan niin sanottu pukutila tähän. Tämmönen näin, tässä on vähän vaihtaa vaatteita. Ja täällä on itse asiassa saunalehti, että saa tämän syttyyn tuolla niin vähän sytytettä. Tässä on tämmönen pikkuinen pöytä. Peili. Joo, mä kuvaan etukameralla nyt. Ei nyt enää paljon. Sitten tämmöinen vähän polttopuita. Ja tämmönen tästä näin. Ja täällä on sitten vielä tämmönen pieni ikkuna, minkä saa vaikka auki. Joo, eli tässä oli tää pukutila ja sitten päästään itse saunaan, mikä varmasti monia kiinnostaa ja näin. Tää nyt se sielläkin vähän lämmin kuin oli meidän saunassa. Tosiaan, tämmönen on sitten nyt meidän mökin sauna, missä me saunataan aina. Ja okei, eli tässä on tota kuuman veden tota tää kattila ja täällä on ihan tulikuumaa vettä. Ja sitä sitten laitetaan tähän tankoon. Ja tota sitten, että siitä saadaan sopivaa löylyvettä, niin sitä pitää myös vähän kylmentää tällä. Sitä tulee suoraan järvestä tää vesi. Ja sitten kun se on sopivaa täällä näin, niin sitä voi sitten tuolta ottaa kuupalla ja laittaa esimerkiksi johonkin usein tällä ja laittaa sitten johonkin pienempään tommoseen juttuun, mitä tuolla on. Mutta tosiaan, nyt nämä lauteet on tulleet nostettu, kun ne kuivuu tossa. Mutta tämmönen sauna ja tuo takana näkyy vielä kiuos tossa noin. Ja tämmönen sauna on meillä. Ja seuraavana me voitais käydä katsomaan tuo meidän leikkimökki. Ja sitten vielä ranta ja niin edelleen. Niin nää seuraavassa esittelyn kohtaisin asti. Morjens! Tämä on tosiaan tässä meidän leikkimökillä ja nyt mä otan ton hatun pois, mä en jaksanut pitää sitä, mutta tosiaan tässä on meidän leikkimökki, millä ei tosiaan sille mitään käyttöä enää, mutta se on nyt silti tässä näin ja tiedän nyt täällä on tavaraa ja voidaan käydä vaikka sisällä. Tässä on tosi pieni ovi, mutta kai me tänne nyt jotenkin mahutaan. Joo, juurikin menee ihan mitään sattuu näin. Oi hitto, mulla on aina päällä ihan samaa kuin. Okei, hui saakeli, tuolla on piasen pesä. Tuolla on piasen pesä, joo mä en. Mä en muista alkaa kattoo tää. Siis tonne, just nyt on aika vanha, jos kuten tossa on voitte kattoo. Siellä oli pieni ampiasen pesä, mä en ehkä sinne vitti mennä, koska joo. Paljon yleensä ampiasen tekee pesän. Ei halua joutua niiden pistämään. Mutta tosiaan, leikkimyskin näkyy nyt tossa. Sinne voitte vielä äkkiä siitä kattoo. Ja seuraavana voidaan sitten käydä katsoa ranta, mutta ei enempää nähdä sitten rannassa. No niin, sitten voidaan mennä rantaan ja mä voin samalla näyttää tässä kun mennään, että kun täällä on tehty puutöitä, niin minkälaista siinä on tullut. Eli tossa on aika iso kasa, sen tossa on vähän isompia. Sitten tuo takana, tossa on yksi. Ja sitten tuo takana on vielä yksi, joten tässä kaadettiin yksi iso puu, niin se on aika paljon tullut, mutta tämmöistä jälkeen tänne on jäänyt. Tuossa on tosiaan meidän huussi vielä tommonen noin. Sitä ei nyt ehkä sen tarkemmin tarvin näyttää, mutta tuossa on meidän huussi tosiaan. Ja jatketaan nyt vaan rantaan matkaa. Voitaisiin samalla vähän näyttää näitä. Nyt tässä nyt kun menen tänne, tätä polkua, niin mitä kaikkea muuta täällä on. Eli tavallaan kasveja ja tämmönen pikku polku menee tänne. Siis tuossa pääsee vähän isompaa polkua, mutta tähän on tullut myös tämmönen pieni. Ja näin. Aika paljon täällä kasvaa ketumipoikkoja. Sen sellaista. Ja näin. Ja tässä on paljon sitten risuja ja oksia, mitä tullaan polttaan. Ja kun polttaan roskia, niin nämä kaikki menee sitten siihen. Siinä on myös paljon kuumenoksaa. Ja näin! Nyt ollaan tosiaan rannassa ja kuorenkilpiä löytyy tosta. Ja siinä on muutama keinu. Tossakin on sitten yksi kasa, mikä tullaan polttaan. Sitten rannassa on vielä tämmönen pöytä tai pöytä ja tuulit.
tossa. Näille ei sillä ole mitään käyttöä, mutta onhan kuitenkin siinä. Ja sitten päästään ihan tähän niin sanottuun rantaan. Ja näin. Eli siellä on hiekkainen ranta. Tässä näin. Nyt ei näe pohjaa, kun tässä on tässä näkee, että kyllä te nyt ehkä näette jo pohjan. Ja siis tää ranta on silleen huono, kun tässä on tosi matalaa, niin ei voi niinku hyppiä. Mutta sitten tuolla ton kaislikon takana tuolla, kun menee niinku vasemmalle, niin siellä on sitten semmonen mattolaituri, mistä voi hyppiä. Tosi matalaa, kuten huomaatte. Mutta ihan hieno ranta, kuitenkin hieno hiekkapohja. Ja käydään vielä laiturilla, niin pientä maisemakuvaa. Siitä vähän näette vettä, eli se on siis hieno hiekkainen ja näin. Sitten vielä vähän näytän tätä näkymää tältä laiturilta tonne kauas. Tossa menee itse asiassa vanha venelaituri. Täällä oli vähän sitten vähän isompi vene, mutta se on nyt viety pois. Mutta se oli kiinnitetty tohon laituriin. Joo. Tämmönen ranta on meillä. Ja tosiaan, nyt mä oon näytetty teille ton puutarhan, saunon ja liiterin, sitten tän rannan ja huussin. No sitä nyt ei tarvitse sen tarkemmin näyttää. Seuraavana on sitten tän videon se niin sanottu kohokohta, eli toi mökin esittely. Joten mä nyt lopetan tän ensimmäisen osan tähän, koska mä en halua tästä ihan hirveen pitkää, joten... Joo. Mutta mun puolesta nostakaa tälle ekalle osalle peukutpussia kanava ehdottomasti tilaukseen ja... Joo. Kommentoikaa myös alas, että mitä tykkäsitte tästä niin kuin tontista, että mitä kaikkea täällä oli. Nyt mä vielä mietin, että jäiköhän multa nyt jotain. Ei jäänyt, mutta ei se enempää. Nähdään ensimmäisessä toisessa osassa, mikä tulee. Se keskittyy sitten tuohon mökkiin, mikä näkyy tuolla. Mutta joo, nähdään mökin esittelyssä sinne asti vaan. Morjens!